Hei vaan ystävät hyvät ja tervetuloa toista kertaa jo Final Fantasy 5 pelailemaan. Oikeastaan voi sanoa, että edellisellä kerralla vasta päästiin vähän sen sisälle vasta tähän Final Fantasy 5 maailmaan sekä konseptiin, joka oikeastaan voi sanoa, että nojaa täysin hahmoluokkasysteemiin. Ja hahmoluokkia meillä ei olekaan ollut vielä käytössä muuta kuin tämä sininen maagi. Ensimmäistä kertaa koko sarjan historiassa mukana pelihahmona. Mutta tehdäänkin niin, että nyt tässä alkajaisiksi niin vaihdetaankin ne ihan toisenlaisiin maageihin, nyt kun lähdemme tuonne Tornan kanaaliin. Tässä vaiheessa olisi mahdollista mennä myös takaisin tuonne merirosvojen tukikohtaan, mutta random encountereiden pelossa en sitä suurin surminkaan tee, siinä menisi aivan turhaa aikaa, mutta siellä on mahdollisuus käydä tapaamassa Bartsin sitä luotettua chocopoa Bokoa, joka on sitten myöhemmin uskaltautunut sinne luolaan isäntänsä perässä ja loukannut jalkansa, ja häntä siellä sitten hoivataan kuntoon. Mutta me voidaan sinne mennä sitten joskus myöhemminkin ehkä. Mutta nyt avaamme täältä Tornan kanaalin, koska olemme saaneet itse tämän portin arkkitehdiltä sen avaimen, jota hän yritti piilotella, ettei prinsessa Lenna joutuisi vaaraan tänne hirviöiden joukkoon. Niin lopulta hän sitten yön pimeinä tunteina Bartsille luovutti tämän avaimen, ja näin pääsemme sitten etenemään kohti Valtsin kuningaskuntaa. Ja miksi vaihdoin Black Magit tuonne hahmoluokaksi, mustat maagit? Täällä on paljon semmosia vesielementin vihollisia, tokikaan nämä mustekalat eivät sellaisia ole. Mutta täällä on myös sellaisia, jotka on vesielementti hirmuja, niin niihin tämä ukkosloitsu tehoaa vallan mainiosti. Niin miksi emme tykittelisi menemään, kun kerran tässä on mahdollista kaikki hahmot samaksi hahmoluokaksi laittaa. Varsinkin tässä pelin alussa, niin nämä mustat maagit, niin ne pystyy jakamaan suorastaan kohtuuttoman hyvää lämää. Varsinkin jos saadaan noita tällaisia elementtiheikkouksia noilta vihollisilta hyödynnettyä. Niin kuin nyt esimerkiksi juurikin tätä ukkosta ja sitten myöhemmin tulta ja jäätä, näitä kolmea peruselementtiä. No niin, nyt tuli sokker! Sokkervihollisia, niin nyt näette mitä lämää saa. Elementtiheikkous aikaan. Ja sen lisäksi hahmoluokista sanottakoon se, että minkä takia näitä kannattaa pitää sitten aina välillä päällä, vaikka sulle ei ole tarkoituskaan mahdollisesti esimerkiksi Bartsista mustaa maagia tehdä. Niin toisin kuin Final Fantasy 3:ssa esimerkiksi, jossa kun sä vaihdat hahmoluokkaa, niin ne kyvyt aina vaihtuu sen mukaan, niin Final Fantasy 5:ssa niin sä pystyt tavallaan perimään joitakin kykyjä, jos sä oot tarpeeksi pitkälle kouluttanut sitä sun hahmoasi, niin esimerkiksi sitten vaikka vaihtaisit monkiksi tai knaiktiksi sun hahmosi, niin se pystyy käyttämään mustaa magiaa, jos se on tarpeeksi pitkälle sitä opetellut. Pyörre nyt astuu kuvaan täällä kanaalissa, ja ilmeisestikin tänne kanaaliin sinetöidyt hirviöt ovat päässeet valloilleen, ja sieltä yksi sellainen yrittää ämpyillä pintaan. Ja se ei ole suinkaan Leviathan, niin kuin tässä sarjassa tähän mennessä on totuttu siihen, että aina kun pyörre tulee meren pohjasta, niin sieltä nousee merten kuningas Leviathan. Tällä kertaa se on Krablos, tai tässä käännöksessä se on Karlbos. Ja Hydrakaan, joka itse asiassa sekin taitaa olla myöhemmissä käännöksissä Shyldra, niin ei pysty taistelemaan tämän virran voimakkuutta vastaan. Mutta nyt, vähän niin kuin autobattlea käytettäisiin, niin minä pidän vaan X:ää pohjassa. Täältä lähtee neljän mustan maagin
polttitykitys vesielementin Krablosta vastaan. Valitettavasti hän tuolta lennan sai iskettyä tuonne paralyysiin, mutta se ei haittaa, meillä on ihan tarpeeksi iskuvoimaa on tässä kolmessakin mustassa maagissa. Ja Krablossi taitaa olla muuten level 5 tasolla, eli jos sun pelihahmot on tässä kohtaa level 5:sella, niin sä voisit myöskin tykitellä sillä Blue Magein Goblin Punchilla, niin sieltä tulisi 8-kertaista lämää. Eli se olisi niin kuin tässä vaiheessa varmaan niin kuin suurin tämmönen damage outputti hyökkäys, mitä voisi olla. Mutta tälläkin lailla toi bossi hoitui aika kivuttomasti. Valitettavasti meidän Hydra on jäänyt sinne pyörteen kurimuksen armoille ja surumielisesti sieltä huudahtaa vielä. Älä kuole, Faris. Sieltä huutaa lapsuuden ystävälleen Partsia Galuf estävät, ettei tämä merirosvokapteeni hyppää sinne merihirviönsä mukaan. Ja sinne uppoaa Hydra. Final Fantasy-pelit ovat tunnettuja dramaattisista kohtauksistaan, ja tässä taas yksi sellainen. Ja yö laskeutuu meren ylle. Faris on pikkuisen jo saanut itsensä kootuksi tämän menetyksen jälkeen. Toki Lenna on sitä mieltä, että Hydra on vielä hengissä. Mutta nyt kun ei ole Hydraa ja tuulikristallin sirpaloitumisen jälkeen edellisessä osassa, niin ei ole ollenkaan sitten mahdollista ohjata laivaa, kun ei ole tuultakaan, niin nyt vain sitten ajelehditaan täällä vailla päämäärää, minne merivirrat sitten vain kuljettavatkaan. Ja ne kuljettavat meidät laivojen hautausmaalle. Se on meidän seuraava dungeonimme tässä pelissä, nyt kun Galuffi täältä nousee ja ravistelee ystävänsä hereille. Ja tänne kaikki alukset, jotka on haaksi rikkoutuneet, niin lopulta sitten ajelehtii. You gotta get out of here. Todellakin. Ja saman tien random encounterit iskevät luun kurkkuun. Onneksi täällä on paljon epäkuolleita vihollisia, joita voi tykittää tuliloitsuilla. Täällä on tuliloitsuille ja ukkosloitsuille haavoittuvaisia vihollisia, niin se jos mikä on mukavaa. Niin nyt kun meillä on tämä mustat maagit käytössä, niin mikä ettei. Ja toki tavoitteeni on vaihtaa musta maagi monella näistä meidän porukoista siinä vaiheessa, kun ne oppii sen job-levelin. Nyt tuli vain tavallisia tasoja, mutta sitten kun job-leveli kasvaa, niin sen jälkeen vaihdetaan heille uudet hahmoluokat. Ja selitän sitten, että minkälaisia juttuja nämä hahmoluokat sitten edustaa. Luonnollisesti yritetään luutata kaikki mahdolliset aarteet täältä mukaan, mitä vaan täältä graveyardilta löytyy. Täällä on aivan hirveästi taida olla, mutta jotain nyt kuitenkin. Päästään oikein sukellushommiin, kun täällä on osa näistä laivoista on veden varassa, niin. Eri laivaosastoista toiseen. Ui että, yksinäinen skeleton kyllä nyt pelottaa. Tässä Final Fantasy V:ssä justiinkin tämä näiden hahmoluokan vaihtelusysteemien kanssa, niin jos niitä osaa käyttää omaksi eduksensa, niin nämä taistelut niin
on, voi olla joko läpihuutojuttuja tai sitten ne voi olla oikeasti silkkaa kidutusta. Onneksi tässä on mahdollisuus myös paeta taistelusta tarpeen vaatiessa. Mutta Final Fantasy nelosessa, niin siinä tuntuu, että siinä oli niin kuin alkaa päälle, niin kaikki taistelut oli vähän niin kuin kidutusta siinä mielessä, että niin useimmiten tuntui aina siltä, että oli vähän sellainen niin kuin alilevuinen, ja siinä kun ei pystynyt hahmoluokkaakaan vaihtaa, niin siinä oli välillä tuntui, että siinä sitten oltiin alakynnessä, teit mitä tahansa, ja levelien kerääminenkään ei yleensä auttanut. Eikä edes kannattanut, koska sitten hahmokokoonpano vaihtuu yllättävän nopeasti hetken päästä. No niin, job level kaikille tullut yksi Blackmagesista, niin vaihdetaan partsi nyt monkiksi. Se saa oppia se ottaa ton Blackin tuonne kakkosabilitiksi, ja se saa ruveta oppimaan tästä nyt sitten fyysistä iskuvoimaa. Lenna saa ruveta valkoiseksi maagiksi, jolla on ripaus mustuutta tuolla mukana. Kaluffi, sinä osaat olla hienon hieno sininen maagi. Ja sinulle kanssa mustaa sinne mukaan. Ja Faris, ole sinä vaikkapa varas. Musta varas. Ja te saattaa olla eturivissä. Toi munkki, niin se on tosiaan Final Fantasy 1:stä lähtien mukana ollut hahmoluokka. Niin se on hyvä fyysinen iskiä, se paljain käsin tekee kaikista parasta lämää. Ja se ei pysty pukemaan tokikaan mitään hirveän isoja ja vahvoja haarniskoja päällensä. Mutta niin iskuvoimassa tosiaan löytyy, ja se pystyy käyttämään myös counter iskua, että jos sitä höykytetään, niin se aina välillä sitten iskee takaisin sitten automaattisesti. Valkoinen maagi, niin sitä ei varmaan aivan hirveästi esittelyjä kaipaa. Se pystyy parantelemaan ja korjaamaan, jos on status-ailmentteja tullut pelihahmoille. Ja Blue Mage, siitä kerrottiin jo edellisellä kerralla. Tiiffi taas on semmonen aivan loistava aamuluokka siitä johdosta, että kun Tiiffi on joukkueessa, niin ei voi tulla back attackia ollenkaan. Ja sen lisäksi sä pystyt pakenemaan taisteluista helpommin. Ja mikä vielä tärkeämpää, sä saat dashin, eli tämän. Jäi! Ei ollut tarkoitus. Eli siis sä pystyt juoksemaan aivan sairaan nopeasti, kun sulla on toi Tiiffi sun joukkueessa. Ja sen lisäksi Tiiffi näkee myös salaiset, jos seinän läpi pystyy kävellä, niin salaiset reitit. No mutta, seuraava kohtaus. Kaikki ovat ihan läpimärkiä, koska he ovat tuolla sukellelleet ympäriinsä. Niin päättävät, että nyt näistä märistä vaatteista hankkiudutaan eroon. Ja Lenna menee sitten ainoana naisena tuonne toiseen huoneeseen vaihtamaan. Ja tietysti oletusarvona on se, että miehet yrittävät kurkkia, jos nainen on riisuutumassa, niin hän vielä muistuttaa siitä, että ette sitten kurki. Partsi vanhana erämiehenä pistää sieltä märät köydet palamaan ja rupeavat sitten kuivattelemaan vaatteita. Faris ei ole asiasta kauhean innostunut. Ja sitten kun Galuf ja Partsi rupeaa häneltä vaatteita raastamaan yltä, niin hän raivostuu suorastaan. Ja yllättävä käänne, suorastaan shokkipaljastus tulee tässä nyt nimittäin. Ilmeisestikin jostakin kohdasta kuitenkin pääsi Galuf ja Partsi kurkkaamaan, niin heille selviää, että kapteeni Faris onkin nainen. Koko tämän ajan hän on ollut nainen täällä merirosvon ulkokuoren alla. Ja hän sitten tässä
suruisesti kertoo, että merirosvot pelastivat hänet, kun hän oli aivan pieni, ja hänet sitten kasvatettiin näiden kurkunleikkaajien keskuudessa, ja siellä ei aivan hirveästi kunnioiteta naisia, niin hän sitten tekeytyi mieheksi siitä lähtien. Ja Kaluffi on vaan, että ajattelinkin, että olit liian kaunis ollaksesi mies, kun tosiaan Partsi ja Kaluffi siellä käytiin siellä Village of Tulessa, niin siellä he katselivat nukkuvaa Farista, niin siellä melkoisia sydämiä rupesi tulemaan mieleen. Faris on aivan järkyttynyt tästä, että hän on paljastunut, ja hyppää tonne sitten nukkumaan, ja näin menevät sitten nukkumaan myös kaikki muut. Ja sitten jatkuu aamulla tämä laivojen hautausmaan raidaaminen. Faris patistaa miehet ylös sieltä sängystä, niin Galuffi on sitä mieltä, että no kyllä se enempi mieheltä vaikuttaa, oli sitten nainen tai ei toi Faris. Siinä olisi tallennuspiste, emme me sitä tarvi, justihan me nukuttiin. Nyt vaan mennään eikä meinata. Tässä Dassis on se huono puoli, että ei aina hoksaa kääntyä välttämättä oikeaan aikaan, niin sitten menee vähän pitkäksi, ja oman kokemukseni mukaan niin tuntuu, että sitten mitä enemmän menee edestakaisin, niin sitä todennäköisemmin random encounteri kohtaa. Mutta nyt meillä on maailmankartta, aivan loistavaa. Ja lisää arkkuja, Phoenix Downia, pari antidoottia. No niin, mitäs vihollisia täällä tulee? Ui! Heitetään bolttia tähän Lumberbeastiin, ja sitten olisiko noi sitten tulelle allergisia, nämä kaksipäiset tyypit, en osaa sanoa. No ei ollut aivan hirveästi tulelle allergisia. Ja takarivi ei ota muutenkaan kauheasti lämää. Ottaisiko takarivi aeroloitsusta lämää? Olisi melkein voinut heittää toi aeron kaikkiin viholaisiin, mutta eipä tullut nyt. Oi! Critical isku. Niin, ja Tiiffillä tietenkin myöskin nyt kun näitä ruvettiin luettelemaan, että mitä näillä kaikilla hahmoilla, niin totta kai Tiiffillä on myös toi Steel-ominaisuus, mutta tässä pelin alussa niin kauhean monella vihollisella ei ole semmoista aivan älyttömän harvinaista tavaraa. Monilla bosseillakin niin taitaa olla ihan vaan, että niillä ei ole edes mitään varastettavaa. Ja muistaakseni Final Fantasy V:ssä on niin, että on niillä vihollisilla, niin niillä on aina on niinku harvinainen varastettava ja sitten on se normaali varastettava. Että sä voit saada jomman kumman. En muista, pystyykö saamaan molempia. Mutta sillä lailla pystyy saada, niin kuin monessa muussakin Final Fantasyssä, niin paljon sellaista tavaraa, jota ei tavallaan vielä niin kuin pitäisi saada itsellensä. Mutta tämä luolasto on tullut tiensä päähän, nimittäin kun Partsi saa pahan aavistuksen, niin sen jälkeen hän siellä yhtäkkiä näkee äitinsä, Stellan. Parts, tule luokseni. Äiti! Näin Barts heiluttaa ystävilleen ja sitten kuin hypnoosissa siirtyy tuonne äitinsä luo. Ja Tykoonin kuningas sieltä kanssa ilmestyy
Tulehan tänne, tyttäreni. Isä! Ja jostakin kumman syystä myös Faris on vetäytyy tuonne Tykoonin kuninkaan luo. Kolmantena ilmestyy tuntematon tyttö, joka sanoo, että isoisä, tänne näin. Mutta Galuf on menettänyt muistinsa ja hän ei tiedä, että kuka tämä tyttö oikein on. Ja sen sijaan, kun toiset hahmot siellä ilmeisestikin menettävät elinvoimansa liekkeinä täällä sitten näille kangastuksille, niin Galuffi ei ole millään säkkään. Kuka sinä olet? Hän on Sireen. Hän on ottanut elinvoiman pois kolmelta sankarilta. Ja hän on jo päästämässä Galufin pälkähästä, kun hän ei sekaannu. Mutta Galuf on sankari ja hän ei voi olla sekaantumatta, koska he ovat ystäviäni. Ja nyt otetaan kuvat, otteet käyttöön. Galuffi käy pänttäämässä partsin. Ja sukupuoleen katsomatta päntätään myös naiset takaisin tolokkuihinsa. Kangastukset häviävät ja elinvoima palautuu ja nyt asetumme sitten yhtenä joukkueena tätä pahalaista vastaan. Sireeni on tosiaan ollut Final Fantasy-peleissä yksi kutsuhirviöistä ja tässä Final Fantasy V:ssä se on bossi. Ja semmonen bossi, jolla on kaksi muotoa, sillä on Geheistiä. Sillä on tämä alkuperäinen muoto ja sitten sillä on toi epäkuollun muoto. Oi, se oikein parantaa itseänsä, vautsi. Epäkuollut muoto, sitä vastaan on erittäin helppo taistella, koska epäkuollut hirviö niin on tunnetusti tulelle ja parannusloitsuille allerginen. Niin nyt kun se on epäkuollut, niin täältä pesee tulta munille. Tai tässä tapauksessa ei niinkään munille, koska kyseessä on naispuolinen vihollinen. Ja partsi, meidän fyysinen iskiä keihään kärki, niin hän ei niin hirveästi... Ui! Olipas likainen temppu. Partsi ei kauheasti pystyiskään aiheuttamaan vahinkoa nyt Sireeniin, kun se on epäkuollut, siihen tehoavaan taikahyökkäykset. Valitettavasti 5 ability-pongoa jäi nyt Fariksen tiiffiltä saamatta, mutta minkäs teet? Näin siinä oli tarkoitus käydä. Bronssi shieldi sieltä palakinnoksi ja näin ollaan tämä Ship Graveyard selvitetty. Ja Galuffi on niin vaatimaton, että aivan punastuu kiitoksista. Pientähän tämä on. No niin, nyt sitten päästään takaisin maailmankartalle ja täällä katsotaan muuten, onko toi Faris vieläkin menehtyneen. On, se on vieläkin ruumiina. No, minkäs teet, me ei mitään meidän vähäisiä Phoenix Downeja, niin ei tuhlata nyt Fariksen henkiin herättämiseen. Nyt vaan mennään lähimpään kaupunkiin ja siellä sitten majataloon ja henkiin herätetään sitten neito takaisin. Nimenomaan neito, saimme sen tosiaan tietää, että Faris onkin nainen. Toki noissa myöhemmissä Final Fantasy V:n iteraatioissa, varsinkin siinä
Steam-versiossa, iOS- ja Steam-versiossa, niin toi hahmomalli Fariksella niin on alkaa päälle, niin se on todella naisellinen, että sitä ei kyllä voi mitenkään olla arvaamatta etukäteen, että se on nainen. Ja sen lisäksi toki tässä Pleikka 1-versiossakin, niin jos yhtään katsoo tarkemmin sitä hienoa alkuanimaatiota siinä, missä toi kapteeni Faris sitten seisoskelee tuolla niin laivansa kannella, niin siinä ei voi olla huomaamatta sitä pienoista povea, joka sieltä paistaa ilmoille. Siellä Karvenin kaupunki häämöttää, se on meidän seuraava määränpää, kunhan vaan nyt näistä meidän vaatimattomista vihollisista täältä selvitään. Gatlings. Siinä näemme munkin ja valkoisen maagin loitsimistason erot. Siinä missä valkoinen maagi, niin se on tietenkin loitsijana huomattavasti parempi kuin toi munkki, niin damitsiä mustasta magiasta tulee enemmän, vaikka muuten niin voisi ajatella, että ei sillä niin paljoa väliä. Mutta tosiaan Karvenin kaupunki tänne nukkumaan ja Faris takaisin henkiin ja sen jälkeen ruvetaan luuttaamaan kaupunkia, ja jos noitten NPC-hahmojen kanssa juttelisi, niin saisi tietää, että huhutaan lohikäärmeestä tuolla pohjoisilla vuorilla, jossa siis kasvaa myös sellaista lohikäärmeille terveellistä kasvia kuin dragon grassia. Siellä on myös paljon myrkyllisiä kasveja siellä pohjoisella vuorella. Taas mitä armoria me täältä ostetaan. Bronze Shield meillähän onkin jo yksi sellainen. Cotton Rope voitaisiin ostaa 2 kappaletta meidän maageille kummallekin. Ja sitten Bronze Plate niin sitten Partsille ja Farikselle. Aina pitää kaikki tynnyrit ja ruukut kattoa, että mitä sieltä löytyy. Staffi voitais ostaa kyllä Lennalle. Tulee vielä parempaa loitsintaa kuin paljain käsi. Itse asiassa sinäkin saat ottaa nyt ton Wooden Rodin. Kattokaa, nyt Magic Poweri nousee kuitenkin noin paljon. Ja kun sä oot maagi, niin et sä paljon miekkaa heiluta. Kuitenkaan. Loitsuja. Mitäs myyt? Siellä olis Protes ja Sleep. Meillähän on varaa kumpaankin otetaan. Muutenkin voisi ostaa, mutta ei ole varaa. Katsotaan, jos tulisi rahaa vastaan tässä jossakin lähettyvillä. Ui, siinähän on meillä seuraava pieno tunti. Piano sidequesti. Se kuulosti jo paljon paremmalta kuin se ensimmäinen pianon pimputus. I'm getting better all the time. Better. Ui, jättä, täällä on salareitti. 1000 GP:tä. Niin joo, tässäkin on GP:tä eikä giliä. Mielenkiintoista. Valtsin kuningaskunta on siellä etelässä päin meren takana. Ja niin, heillä on jonkinlainen kone, jolla he sitä vesikristallia valjastavat käyttöönsä. Sinne täytyy kyllä mennä estämään tämä. Mutta kun täälläkään ei yhtään laivaa kulje, kun tuuli on lakannut puhaltamasta. Ja
hydraakaan ei ole meillä käytössä, niin nyt täytyy keksiä jokin muu tapa matkustaa meren yli. Ja Partsi rupeaa miettimään, että mitäköhän me voitaisiin käyttää. Ja noi huhupuheet, niin nehän tietysti antaa pikkusen osviittaa, että mitä me voitaisiin käyttää. Ja nythän meillä on muuten varaa siihen muteloitsuunkin. Otetaan täällä. Muteloitsu ja sitten sen jälkeen viimeiset raidaukset ja sen jälkeen sitten lähdetään käymään siellä pohjoisella vuorilla. Se on muuten jännä juttu, kuinka Final Fantasy -peleissä todella monesti niin kuin alkupäässä peliä niin on joku vuori, minne pitää kiivetä. Että tuossa Final Fantasy 4:ssä niin on toi Mount Ordeals ja tässä on toi North Mountain ja sitten tuota Final Fantasy 6:ssa pitää mennä tuonne sinne Mount Goltzille ja siellä on aina semmonen erittäin mieltä nostettava semmonen seikkailullinen vuorikiipeilymusiikki. jos sen asian voi niin ilmaista. Niin Fariskin pääsi nyt sitten meidän, onkohan se seiskakerho vai millä levelillä meidän hahmot nyt tällä hetkellä on. Ja yllättävän vähän oli random encountereita tuolla siellä Ship Graveyardilla. Et katsotaan nyt, maksaako tämä North Mountain meille nyt sitten potut pottuina. Tässäkin käytän viholliseen tätä niitten elementtiheikkoutta hyväksi. Oikeastaan niin kuin missä kaikissa Final Fantasyissä, joissa niin kuin elementtiheikkous on ollut juttu, ja tästä eteenpäinkin, niin melkein voi muistaa sen, että aina jos on tämmönen vaihtolämpöinen joku lisko tai joku tämmönen, niin sammakko tai joku muu, niin tietää, että se on sitten jäälle allerginen. Samoin kuin sitten robotit ja vesielementtihirviöt, niin ne on sitten ukkoselle allergisia. Nämä nyt sitten taas lentävät kissat, niin voisi ajatella, että ne on tuulelle allergisia, mutta en tiedä, ei toi aero taida niihin aivan hirveästi mitään sen kummempaa lämää tehdä. No voin sitä kokeilla. Heitetään täältä Blue Magickiä. Niin, toi oli takarivissä toi yksi Gilakätti. Cat Kick. Se ei ole varmaan semmonen, mitä Blue Mage voisi oppia. Se on ihan vaan kissan oma. Kissan oma kyky. Aika hyvin kyllä saa niin kun jaettua helamäärää. Tommonen ykköstasonkin White Mage porukalle. Nyt kun näitä hahmoluokkia on käytössä vasta sen 6+1 kappaletta, niin aivan hirveästi ei kaikenlaisia erilaisia vaihtoehtoja ole näiden kanssa, varsinkaan nyt kun noita ability-pongoja ei ole kertynyt vielä niin hirveästi. Mutta ui! Nyt tuli semmonen, mitä tähän taisteluun voikin käyttää pikkusen enempiä aikaa, nimittäin noi stonesit, niin ne voi opettaa meille sinistä magiaa. Tehdä sillä lailla, että heitetään toiselle niistä, heitetään niille eetteri. Niillä ei ole manapongoja omasta takaa, mutta jos heittää eetterin, niin ne saa sitä manaa. Ja sen jälkeen ne käyttää semmoista hyökkäystä kuin Flash, ja toivotaan, että se osuu kaluffiin, että se voi sen oppia. Katsotaan, mitä tapahtuu.
saammeko sen valjastettua sinisen magian käyttöömme. Vai onko kivi käyttämättä flässiä? Jos ei sitä käytä, niin voimme vaan surullisesti todeta, että nyt tällä kertaa emme saaneet sitä. Se on mahdollista saada myös muilta vihollisilta. Mutta semmonen vihollisen sokeuttava hyökkäys, niin noin sieltä se tuli. Ja sinne se osuikin. Aivan osui ja upposi. Ei muuta kuin polttia vaan perähän ja... Noin hienosti. Vähän tuli sokeutta meidän hahmoille, mutta... ei se haittaa, ei me aivan hirveästi tarvita. Tarvita sitä, kun meillä on kolme... No, okei. Kaksi neljästä on fyysisiä iskiöitä, mutta nekin käyttää pääasiassa kuitenkin taikaa hyökkäämiseen, niin... Ei haittaa. Katsotaan nyt kuinka paljon hutia toi iskee toi partsi nyt, kun sillä on noi... Joo, ei se osu mihinkään. No. Sininen maagi saa paikata. Oi, kyllä se aero vaan tekee aika hyvää elämää lentävään kissaan, vaikkei se välttämättä ookaan. Tuulielementille allerginen varsinaisesti. Mutta mitä pääsin sanomasta siitä, että tää North Mountain niin varmaan pistää näissä random encountereissa nyt sitten luun kurkkuun takaisin, kun päästiin aika helpolla tuolla Sipk Graveyardilla. Mutta voi olla, että tässä saadaan nyt sitten experience pointseja ja harrastettua taas kerran sitä grindausta vastoin tahtoaan suorastaan. Ja kun kerran ollaan kaikille ykköstason mustamagia vihitty käyttöön, niin sitä mukavampaa täällä on tykitellä sitten menemään, vaikka ollaankin sokeita käytännössä. Tuli muuten mieleen, että voisi sille Galuffille laittaa sen Ice Rodin, mikä me saatiin sieltä Karventaunista. Se helposti unohtuu noiden tavaroiden päälle laittaminen, vaikka sellaisia on saanut. Ja Final Fantasy V:ssä niin voi kesken taistelunkin niitä tavaroita vaihtaa käyttöön, että ei se siitä ole kiinni. Jota onko tämä kick-hyökkäys, niin onko se riippuvainen noista silmälaseista? Ei ollut riippuvainen silmälaseista. Oi, jotta ei riittänyt nirhaamaan. Ajattelin, että olisi riittänyt nirhaamaan. Nyt on Faris taas ruumiina. I failed you! Hyvät kaksi ability-pongoa jäi saamatta taas. Eli 7 ability-pongoa on jo jäljessä toi meidän varas. On se niin väärin. Ui, yksinäinen kissa. Oi, kyllä se vaan siitä huolimatta vähän vaikutti toi sokeus. Ja nyt selviää sitten, että saadaanko me sokeus pois teltassa nukkumalla. Kaikissa Final Fantasyissähän se ei paranna
teltassa nukkuminen noita status-ailmentteja ollenkaan. Vai tuliko se tässä tallennuspaikkaa? Ei tässä taida tulla tallennuspaikkaa ennen kuin vähän myöhemmin vielä. No ehkä me tämä ruutu vielä kävellään läpi ja sitten vasta nukutaan teltassa. Noi on muuten, jos sä kävelet noihin kukkiin, niin sulle tulee poisoni päälle. Ihan tämmöstä nice to know -tietoa. Kyllähän me oltais tässäkin vaiheessa voitu toi flässi vasta ottaa päälle, mutta kun se ei oo sanottu, että noi välttämättä tulee. Ui, jotta oli kova isku. Että noi välttämättä tulee nämä kivet uudestansa sitten vastaan tässä matkan varrella, niin se on parasta aina silloin, kun ensimmäisen kerran sen vihollisen kohtaa, niin sitten ottaa siitä kaikki irti. Jotta kaverit vaan repii hirveitä määriä tasoja ja Faris siellä vaan makaa kylmänä ja kangistuneena. Oi oikein kokatrise. Olisikohan se aerolle allerginen, kun se on lentävä vihollinen. No ei se ollut. Ei se ollut. Mutta tuskin se selviää kahta aeroa kuitenkaan. Sitähän minäkin. Ja nyt sitten voi olla, että tuossa seuraavassa luolassa tulee vastaan tallennuspiste. En ole ihan varma. Mutta veikkaisin. Kyllä. Nyt katsotaan, parantaako tentti vai ei. Veikkaan, että ei paranna. Senhän me näemme tässä yllättävän pian. Paransi kaiken! Aivan loistavaa. No mitä eroa siihen kottakeen sitten on? No, anyway. Laitetaanpas täältä se. Nyt kun siitä on puhuttu jo pitkän aikaa, niin toi Ice Rodi tuonne meidän Blue Matesille ja ja astumme sitten seuraavaan bossitaistoon, nimittäin täältä löytyy Tykoonin kuninkaan kypärä. Ja samassa myrkkynuoli osuu Lennaan. Täällä on nimittäin palkkionmetsästäjä Magissa. Ja mainittakoon, että hänellä on myös mukanaan tuolla taka-alalla hänen miehensä Forza. He on tullut etsimään ilmeisesti lohikäärmeitä täältä vuorelta, mutta löysivät jotain parempaa. Eli tosiaan Tykoonin prinsessa, niin kyllähän siitä hyvät rahat saa, sen jo Faris tiesi edellisellä kertaa, tai edellisessä osassa. Fariksesta puheen ollen, niin hän täällä urhoollisesti lähtee pelastamaan, mutta tipahtaa kuitenkin rotkoon. Ei suinkaan, nimittäin merirosvoprinsessa täältä hyppää uudelleen paikalle ja heittää köyden kavereillensa. Ja nyt sitten välien selvittely alkakoon.
tässä taistelussa puolessa välissä astuu mukaan tosiaan tämä Magissan mies Forza. Tai siis astuisi, jos ei olisi mahdollista käyttää Ice Rodia taistelutavarana ja heittää sieltä mahtava jääloitsu, joka tiputtaa Magissan yhdellä iskulla. Ja näin ollen sitten ilmeisestikin Bartsin porukan voiman järkyttämänä Forza pakenee sitten paikalta eikä uskalla astua edes näyttämölle. Hyvin tunnettu speedrun-kikka tässä pelissä. Oho, poisoni. Poisoni päällä. Onneksi sä tunnet antidotiloitsun, Lenna. Tuo on muuten todella hieno mielestäni yksityiskohta toi, että toi Lenna on poisonissa, kun toi taistelu alkaa, kun sitä on kerran myrkkynuolella ammuttu. Ja poisonista puheen ollen täällä huipulla on tämä Tykonin kuninkaan Windrake-lohikäärme, jolla on hirveä jonkinlainen haavauma tai joku vamma. Ja Lenna omasta hyvinvoinnistaan välittämättä päättää sitten Dragongrassia lähteä tuolta hakemaan myrkkymuraattien keskeltä. Justiin kun saatiin hänet parannettua, niin nyt hän tuolla taas kulkee myrkyn keskellä. Ja Dragongrass on lohikäärmeitä parantavaa yrttiä, joka sitten Windragin voimaansa palauttaa. Ja kuinka ollakaan sitten lohikäärmeellä on muitakin avuja käytettävissä, nimittäin hän laskeutuu tänne Lennan viereen ja en tiedä käyttääkö hän esunaa vai mitä tekee, mutta myrkky kaikkoaa Lennan ruumiista. Ja näin päästään sitten lentämään, mutta Partsi ei todellakaan tykkää korkeista paikoista. Ja jokainen joukkueen jäsen ilmeisestikin joutuu sitten naurunalaiseksi vuorotellen. Ensin nauretaan sille, että Galuf punastuu ja sitten toiseksi sille, että Partsilla on korkean paikan kammo. Ja kuinka ollakaan nyt ei olla edes 2 tuntia vielä pelattu, niin saadaan ensimmäinen lentohärveli käyttöön, eli tämä Windrake-lohikäärme. Ja Windrake-lohikäärme, niin se ei pysty vuorten yli lentämään, että täällä edelleenkin ollaan kahlittuna tänne tiettyyn provinssiin tätä maailmankarttaa. Ja täällä meille avautuisi mahdollisuus päästä tänne Valtsin kuningaskuntaan, joka siis löytyy täältä, kun seuraa jokea täällä. Mutta käydään ensin vierailemassa Tykonin kuningaskunnassa, eli se on tosiaan toi Lennan kotilinna, jonka prinsessa hän on, niin tuolta löytyy Tykoni. Siellä on paljon tarpeellista tavaraa ja luutattavaa. Niin mikä ettei, miksi emme menisi käväisemään siellä. Ja täällä vartijakin on jo aivan innoissaan, että Lenna on palannut kotiin. Ja käydäänpäs heti täältä tämä itäinen torni raidaamassa. Tää on erittäin hyvin piilotettu paikka, muutama kottake täältä meille löytyy. Että tää on kyllä hyvä tää Thiefin dash-ominaisuus. Ei tarvi kauheasti odotella. Chancellor, joka siellä Windshrineissa oli, niin hän on ollut huolissaan tietysti Lennasta siitä lähtien, kun siellä sieltä ei sitten kuulunut mitään sieltä Windshrineista uutisia.
parhaat sotilaat menehtyivät lähes kaikki siellä Vinshrinein raidauksen yhteydessä. Ja ilmeisestikin nyt Lennalle tarjotaan koko Tykoonin kruunua sitten, mutta hän ei voi sitä vielä ottaa, koska koko maailma on vaarassa. Hän joutuu lähteä nyt sitä pelastamaan. Ja hän uskoo, että Tykoonin kuningas on vielä hengissä. Eli Chancellor täällä sitten ilmeisestikin käskynhaltijan homman ottaa vastaan ja on niin kuin sitten täällä kunkkuna kunkun paikalla sillä aikaa, kun Lenna huitelee ties missä. Yöksi jäämme toki nyt Tykooniin sitten, saadaan ilmainen yöpyminen. Ja levoton yö on tämäkin, monta levotonta yötä ollaan tässä jo vietetty. Tulen kaupungissa siellä alusten hautausmaalla ja nyt sitten täällä Faris Tykoonin linnan parvekkeella miettii syntyjä syviä. Ja nyt Lenna tekee tunnustuksen. Hän nimittäin epäilee, että Faris on hänen siskonsa. Ja Faris siitä hirmustuu. Lenna on sitä mieltä, että Faris on hänen vanhempi siskonsa. Mutta Faris vain nauraa, että minunlaiseni merirosvoko muka prinsessa, älä naurata. Lenna on toki tämän päätelmän tehnyt siitä, että kun heillä on samanlainen riipus. Hyvin mielenkiintoinen juonikierrepallo. Partsi on täällä kanssa nukkumassa yksistänsä ja hänet sitten herätetään. Ilmeisestikin kesken en tiedä oliko hänellä jotakin käsitöitä vai mitä hän oikein tuolla teki, mutta niin täällä jo mietitään, että oletko sinä jonkinlainen kummajainen vai mitä. Olisi hauska tietää, mitä noissa muissa versioissa tässä kohtaa on tuossa käännöksessä tehty, koska toi on varmasti joku käännöskukkanen. Voisin kuvitella. Luuttaamaan vaan. Tehdään tämmönen nopea kierros tänne Tykoonin linnaan. Eli täällä on yläkerrokset, josta löytyykö täältä mitään? No, eetteri. Maiden's Kiss, Phoenix Down ja Elixir. Elixirkin jo. Ja täällä on sitten tämä parveke, josta sitten Tykoonin kuningas lähti siinä tämän pelailun ensimmäisessä osassa siinä, kun aloitettiin New Game. Ja mitä muuta täällä valtaistuinhuoneessa on, niin täältä vissiin pääsee sitten. Tässä olisi niin kuin Lennan huone. Ja sitten täällä olisi kuninkaan huone, mutta kukaan muu ei sinne pääse muuta kuin kuningas Tykoon. Ja täältä itäsiivestä lisää. Ui, toinenkin eliksiiri. Ja täällä on sitten sisäkkö, joka kertoo, että hän on täällä palvellut vuosia täällä linnassa ja on kasvattanut prinsessa Lennan ja Salsan. Ja itse asiassa toi taitaa olla Sarisa, toi virallinen nimi. Sarisa? Joo. Lennan vanhempi sisko, hän joutui hukkaan merellä, kun oli lapsi silloin, kun myrsky upotti laivan. No, tässä on nyt jo niin päälle kaatuvat todisteet oikeasti siitä, että Faris on kuin onkin toi Lennan vanhempi sisko Sarisa.
että tuota niin niin jopa tota Squallin isän henkilöllisyys on paremmin piilotettu Final Fantasy 8:ssa kuin mitä tässä tämä tuota niin niin Fariksen ja Lennan tämä tuota sisaruussuhde. Healing staffi saatiin, Chancellor antoi meille, joka on ollut ilmeisestikin täällä suvussa perintökalleutena, niin laitetaan ihmeessä meidän White Mageille se. Healing staffilla saadaan hyvää loitsintavoimaa lisää. Ja siinä olikin kaikki Tykoonin linnan salat ilmeisestikin nyt sitten käyty lävitte. Ei muuta kuin valtsihin sitten. Ja sekin muuten puhuu vielä puolestaan tuosta Fariksen ja Lennan sisarussuhteesta, että tosiaan toi Faris on kysellyt sen isänsä perään, tai siis tuon Tykoonin kuninkaan perään koko tämän pelin ajan, mitä tässä nyt on nähty. Ja sen lisäksi tuolla justiin toi Sireeni, kun se laittoi kangastukseksi ton Tykoonin kuninkaan, niin Faris myöskin meni sitten sinne, eikä pelkästään Lenna. Että kyllähän siinä on jo monta monituista juttua, mikä tuota niin niin sen puolesta puhuu, että totta se on. Faris ja Lenna ovat sisaruksia. No niin, tehdäänpäs Valtsin kylässä ostelu. Ostelureissu, oliko täällä mitään täällä? Maidens kissejä voitais ostaa pikkuusen. Muutama tollanen ja eyedroppeja oliko meillä? Kyllä niitäkin kannattaa olla muutama. Valtsin loitsukaupassa, niin siellä on time-mätsikkiä ja summoneja. Niitä meillä ei ole vielä mitään käyttöä. Tämän lapsen nimi on Garula. Hän elää metsässä tornin lähellä. Hän on ujo, joten älkää kiusatko häntä. Garula. Pitääpä muistaa Garula. Mutta jotakin suojuksia voitais täältä vielä ottaa. Nimittäin, no Iron Shield tulisi. No en tiedä. Kungfu-suitti voisi olla parempi Farikselle ja Partsille ja... No Cotton Rope onkin jo noilla maageilla. Mitäs aseita? Se olisi Longsword ja Battle Axe, mutta ei me niitä kaivata. Me ollaan nyt Valtsin kaupunki nähty. Valtsin kuningaskunta niin saa tuon mahtavuutensa, niin se perustuu täysin tähän vesikristallin voiman valjastamiseen. Siitä saamme tietää lisää sitten seuraavalla kerralla. Mutta tältä erää minä kiitän ja kuittaan. Oli todella mukavaa taas pelata Final Fantasy 15, ja tästä tämä oikeastaan vasta alkaa, kun ollaan saatu kunnolla nämä hahmoluokat käyttöön, ja lisää on luvassa seuraavalla kerralla hahmoluokkia. Mutta nyt tällä kertaa näihin kuviin ja tunnelmiin, se on... Moi.